Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin Roman GTA 5 läpipeluuteen. Nyt lähtee käyntiin osa 36 jätkä, mistä löytyy tykkäys oltiin hänen lisää. Viime jakso me tehtiin meidän neljäs keikka, jossa me luulin, että se oli neljäs keikka, jossa me ryöstettiin pankki. Ja jatketaan nyt tästä näin Michaelilla heti perään nyt. Mä olisin kyllä voinut varmaan tallentaa ton. Mutta meni jo. Mulla on edelleen tuulin päällä sitten, niin ei kannata ihmetellä, jos, ja mulla on ikkuna myös auki, niin jos kuuluu jotain ääntä sieltä, niin sori siitä. On se kumma, kun pitää juuri silloin rällätä. He gets his feelings hurt, he's devastated. So what's your story? I ain't got a story. I'm an independent thinker. Living out here, away from the man. From what I can tell, you're like a high school athlete. Living off old glories. You used to be able to manage heat. And now, you're worried if your loafers are getting scuffed. Any more bullshit comes out of your mouth, you're gonna learn all about my past glories firsthand. You understand? Absolutely, sir. That came out wrong, all wrong. Tell Trevor the monthly train is coming through. What monthly train? The monthly train. Where have you two been? Getting some fresh air. Talking of beautiful things. Yes, I hear Stockholm Syndrome is very nice this time of year. Hey, watch your mouth. Always been a dream of ours. The train of dreams. What the hell are you talking about? I'm talking about gold. Enough to keep Ron in trailers and you in therapy. Enough so that we can pay off that Mexican and get you back in town, baby! Yeah! This better be fucking good! Jesus! Ah! Man, we've talked about this hygiene thing before, bro. I invite you into my home, this is how you repay me? It's like living with a fucking horny skunk. Okay. Be under Rattan Canyon Bridge in a boat. We'll stay in touch on the headsets. No niin, jump on the train. Mutta laitetaan kyber päähän. Turvallisuus ne kaikkea. Mä tarvitsen tietää tämän tehtävän. Koska juna ja me ryöstetään yksi juna, jossa on kulta, että... Of it. Make it a fast boat. The logistical mind of Trevor Phillips. So it's like gold bricks on board, right? Sometimes. This is a high-value courier service run by Meriwether. Oh, Meriwether? Tranquilo, Mike. This ain't a weapons train. It's goods too valuable to insure for air travel train. Sometimes gold. Sometimes our work. Priceless antiquities. Sometimes enough for you, me, Ron, everyone. Fine. Like a mirage in the desert. Here's my train. No niin, siinä se on. Don't leave without me! Elikkä meidän pitää siis päästä ton junan kyytiin. Another thing for your shopping list. We'll need some bombs. Okay. I'll pick them up when I'm back at the trailer. Back at the trailer? Where are you? We got work to do. Yeah, I know. That's why I'm getting changed. Whoa, getting changed? What have you turned into? Älä vaan tipu. Älä tipu. Ei. Ei mitään! Hey, come on! Miks tän piti hyppää tän mut? Vittu! Hei, come on! Tois ollu siisti. Uusi yritys. Come on, man. Mä tuun. Mä taisin failata tän jo. Vittu vähän liian ahasta. Au. Mitäs mä kokeilen tästä? Aha, no ei sitten. Trevor was unable to get on the top of the train. Siis mä olin pääsemässä siihen, mutta...
Mutta sitten se pompautti, mutta ehkä mä menen vähän hiljempaa se. No niin, onneksi se jatkuu tästä. Mutta en sitten liian hiljaa, että mä tipun tuossa. Ei, taas se teki se. Nyt vähän yli menee. Miten pitkä tää juna on? Jos sä nyt pompautat mut. Ja noin. Choo choo, motherfucker. Howdy. No niin. There's a new conductor on this train. You on the water? Sure, just caught a fish. Let me know when you need me. Got it? Eat it. Be under that fucking bridge. When we go past Toledo Station, all of Meriwether's gonna be on to us. Okei. Okay. Pystykö tästä niinku men... Pystykö tässä liu... Tai suistumaan raitel tai junan kanssa? Koska kun mä pelasin aina GTA San Andreas, kun siinä pystyy ajamaan junalla, niin mä aina menin niin kuin jostain mutkasta. Niin sitten vaan lähti ihan lapasesta koko juna. No niin, sitten Michaelin. Okei, meidän pitää mennä tonne sillan alle. Voisin katsoa tänne keikan jälkeen, että montako tehtävää me ollaan tehty. Go to the rail bridge. Onko tuo se, tuo iso tulla vähän kauempana? Eikö joo, se on tuo iso tulla kauempana, se ei ole tämä pikkusilta tässä. Elikkä sinne meidän pitää mennä. Ryöstetään tuo juna ja saa, siellä pitää olla kultaharkkoja. Juu. Tää mikä jätkä. Okei. No niin. Ei tuo etes osunut oveen. No auttaako se jos mä tästä. Noin. Yeah, now get your ass in there, Mikey. I'll be as quick as I can be. I gotta run a fucking salvage operation in here. Kohta pitäisi tulla vihollisia, jos mä oikein muistan. Ainakin tuli tuosta kuului jostain. No niin, sieltä ne tulee. Meriwether fleet's here, bro. Kuoliko se? Kuoli. You wanna die in a government holding facility? Au. Tää on kyllä tehokas. Seuraava kopteri, mistä sä ammut? Wow. Ai tossa. Okei, hetkinen, mistä tosta vähän sniper rifle. You're taking too long, workshop. Snipers are down. So don't let that keep you. Now the parachute regiment turns up. You wanna swap places? Grab something already. Perhana, kun tää tärisee. Hei, come on, just sitä vierestä. Oh, come on, älä liiku. Aha. Laitetaan tuohon takaisin. Longer you take, the more guys I gotta kill. I'm
I'll find something when I find something. Eikö tää kääntö? No. No niin, Michael. Ja kiirettää. Let's get the fuck out of here. Above. Fucking time. Come on. No niin. Aha, ja sä ite tuota. Vedä ylös. Me ylös. Miksi tää sukeltaa? En mä halua sukeltaa. Hei, come on, man. No, en mä pysty menemään tonne, kun tää, onko tää jotenkin päinvastaisi nää kontrollit oikeesti tässä uimisessa on. No niin, nyt sä et sukella. Kiitos. Mitä ihmettä tää äsken vetää? Down the rapids, if you please. We got both on us. Eikö sulla kypärä päässä? Hetkonen, ai minä ajan, joo joo joo. Mä ajattelin, minäpä oon Trevor, joka ampuu, mutta en, kun mä oon taas ajamassa. Nature, you're right, it's a beautiful thing. There's nothing natural about this, nada. Mitä? Mihin tuo yksi auto meni? I forgot to say nice outfit. And by nice, I mean lame. Whoa-ho-ho. Chopper, right behind us. Joo, kelis puukeps. You feeling alive? Juice pumping through your glands. My glands are just fine. Without the crash of trains, exploding helicopters, and sinking boats. Come on. We need to get on land. Pull her up down the coast. Okay, land at the beach. Okay, se ei ole kaukana onneksi. Whoa, man! Missä meidän lasti on? Mä en näe mitta. Mä en näe mitta lastia. How much you think you make for a senseless killing, huh? Couple nickels? Times are tough. Have been since we put you in the ground. Hey, you had your savings. That I couldn't access because you blew the identities. You know, there was nothing for Brad's defense. Ron organized some transport for us. Ai, on mulla näköjään salkku. Okei, mä otan ton. Trevorilla on tuo pikkuinen auto. Oh, his and hers, huh? Because of your independent spirit. Hey, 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 hey! Hey, before you go, show me the loot. It's perfect. Perfect for fucking what? For squaring things with that Mexican psycho. We give him this, and you end your relationship with that little lady. Maybe we won't be dead men in Los Santos. I don't fucking see that Silicon City again. It'll be too soon. But this is my job. Not your call to make. Nah, your job. Fuck things up with the Mexican to begin with. My job. My score. Get your own. Wait, you give me that case, I'll give you something bigger. What? Union Depository. Fuck off. Can't be done. I never said impossible. Just very difficult. Verging suicidal? That a line you're afraid to cross? Come on, T. You remember the dreams? Couple kids pulling jobs, big one. I know it sounded crazy back then, huh? But hey, you and me together again, with Lester and Franklin on board, we can do this thing, T. This ain't no dream no more. You keep the case. Fuck me. Okay, hey! Alright. Here. Keep that silly fucking thing. And you can keep Patricia as well, alright? Because I respect that lady and I ain't gonna hold her back. Thank you. Just remember, I'm gonna be keeping my eye on you every inch of the way, alright? Of course. And if that bastard fucking cheats on her one more time, I don't know what I'm gonna do. You know, Trevor, we both know you're not the marrying kind. But hey, it's great to be back in business, huh? Bring it on. The big one! The big one!
Okei. Paljonko sulla on niinku todella rahaa? Paljonko sulla on rahaa? 4. Okei. 466 tonnia rahaa. Paljonko on Franklinilla? Ehkä joku 500 tonnia. Jottain sinne päin. Derailed, expand. Okei. Okay. Äkkiä pois. Mitä tehtäviä meillä nyt? No, näköjään me voitaisiin tehdä vaikka tämä. Tämä tehtävä. Minut men. Hello. Talley's on the line too. Hey, Trev. All right. I need your whole crew over at Cape Catfish. We're moving on the chemical weapons plant. Nah. I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff. Get back to Los Santos. Just, give me a week. We got the equipment with your Polito money. The gangbanger's already on the way. The window's open, my friend, and you are jumping out of it. Shit. Los Santos ain't going anywhere, bud. Okei. Meillä on taas uusi tehtävää. Ja missä se on? Missä se on se tehtävä? Ai, se on tuolla. Mutta mä ehkä teen vielä tämältä. Sitten voi lopettaa ja sitten mennään ensi jaksossa tonne. Ensi jaksossa. Mä en edes tiedä mikä tää tehtävä on. Mutta jos se on semmonen melko lyhyt, niin mä kumminkin tuun lopettamaan sen jälkeen sitten vielä tän jakson. Koska mä en tiedä, että miten pitkä tehtävä tuo tulee olemaan tuo seuraava. Niin katsellaan, että mikä tehtävä tää minuut. Oh. Mä menen tästä. 2 kilometriä matkaa. Ja mulla ei ole juotavaa, koska mä join kaiken. Kaiken apelsiinimehun ainakin tosta lasista. Voisko hakea tän jälkeen lisää, niin jaksaa puhua etes, että ja jaksaa kuvata sitten. Paitsi etkö ne mulla on nyt tän kaiketin tehtävä, niin voisiko mä nyt nähdä mun... No niin, me ollaan tehty 50 tehtävää. Elikkä meillä on semmoset enää joku 20 tehtävää jäljellä, että ei ois enää paljon jäljellä. Damn, äkkiäpä tää mennyt. Uhuh. Nice. 50 tehtävää, tasan 50. Mennään semmonen parikymmentä tehtävää. Mutta tulee tästä ihan helposti pisin läpipelu tälle kanavalle. Yli 40 osaa tulee helposti. Mikä on pisin etes hetkonen? Oliko se 41 osaa Far Cry 5 kaiketi? Jos mä oikein muistan. Pitäis huomata jossakin vaiheessa ne Far Cry 5 DLC, kun siitä on jo 2 DLC:tä tullut, että voi niitä sitten pelata. Sitten vois... Eikö se ollut niin, että kun ostaa ton Far Cry 5 Season Passin, niin saa ton Far Cry 3 kaupan päälle, niin voi siitäkin tehdä jossakin vaiheessa sitten läpi pelun. No kiinnostaa kyllä, että mikä tehtävä tämä on. Joku minuutti mies, mitä liian. No niin, nyt on vähän parempi aja. Nyt on vähän enemmän suoraa. Varo pois tieltä. Jos nämä tehtävät on semmosia, niin... Veikkaan ehkä, että vielä tulee jotain 15 osaa tai pikkusen enemmänkin. Riippuu tehtävän pituudesta. Koska vähintään taitaa... No, jos mä teen vaikka jotain sivutehtäviä, niin saattaa tulla 3 tehtävää yhden videon aikana. Mutta niitä ei kyllä lasketa, että meillä on vaan niinku päätehtäviä. Että joko tasan 20 tehtävää, tai no ei se ollut ihan tasan 70 tehtävää. Se taisi olla joku 71 tai vastaan, mutta kumminkin jotain ehkä 20 tossa saattaa vielä tulla. Look at that! Yeah. Put him up! Oh, it's you! What are you idiots up to, huh? Мы здесь защищаем честь Америки! Это предназначено судьбою! Гордая страна, которая может совершить геноцид и назвать это волею Божьей! Fella can't speak 2 words of English, but he knows this is the best country! Jesus! Hey, what's that? Illegals ruining the place! Come on,
Come on, let's go! Let's go! Get in! Get in! Brachen. Tietenkin nämä jätkät. Apprehend the suspect. Niillä on mieli. You still got that stun gun? Oh, good man. Always prepared. Oh, come on. Oh, sehän meni helposti. Right, let's go get him into custody. Kuules, kuules, jätkä. Hey, Civil Border Patrol, keep your hands where I can see them. Anna minunkin ampua. Jos mä ammun sun perseeseen. Hei. No okei, mä ammun sun munille. Ammun sun perseekki. Noin, oli ihan pakko. Mä aloisin yhden kerran ampua. Noni. Nous, nous. Ammutaanko munille vielä, hä? Mitäkään tuntuis? Tämmösellä ampun munille. Mene sinä muualle. Noin, get into the patrol vehicle. Ei hätää. Wait for Joseph. Now head for the C-Man factory. We got reports of more illegals working over there. Okay. Where are you taking me? This is a kidnapping. This is time for you to go home to Mexico, sir. What are you talking about? This is my home. I have my papers right here. Oh, yeah? Well, let me see that. Oh. He's the local police, Caccini. You won't get away with this. I report you. You want to report me? Are you sure this old man's a threat to American freedom? Sure as I've ever been about anything. Jesus. You're a real fuckwit. How'd you get your hands on this patrol car? I'm a proud park ranger, my friend. A trained security professional enjoying his time off. Well, and Joseph here, I ain't sure what he does for a living. You see, we're men. We don't talk about ourselves. We're two like-minded pro-Americans who met online, and that's all I need to know. Selvä. Tapasitte siis netissä vielä. Yeah. Best friends forever. There on the back. Step on it. Ah, yeah. Okay, man. Admission of guilt if I ever saw one. Probably cartel members or child molesters. What I want to do is work menial jobs for abysmal pay with no benefits. Нам не нужны дешевые товары, которые они производят. And do they report that income? No. No, sorry. Much like the income I'm receiving for current services rendered. Civil Border Patrol, run and I'll put you down again. You understand me? Okay. Let's go, buddy. You're coming with us. Yeah, underlay. Come on, move. In the vehicle now. I say. Tuo yksi on pyöri tuolla maassa. Seuraava. Your arrest for crimes against country. Go car, go now. Okay. Mausossa englantia, en huomannutkaan. Go, fucker, go. Crazy, I'm going. Noin. Well, good work, everyone. Thanks for the help, Trevor. You're a fine patriot. We'll take it from here. Okay. Kiitos tästä. So I just get left here? No. We made Uncle Sam proud today. Että pitää! Voi hyvätte, mitä jätkiä. Ja minä vielä auton tätä, mitä mä saan vastineeksi. Ajatte päälle. Kiitti vaan. En mene mikään kypärää. Mä olisin käydä tallentamassa. Ja jatketaan sitten ensi kerralla vaikka. Mission passi, American Welcome. Aha, Sock and Eli, mitä liian. Double down. Okei, saatiin hopeeta siitä. No niin, vedetään tästä näin. Brrrr.
Ja ensi jaksossa mennään sitten käymään täällä näin. Katsomaan sitten mikä tehtävä meillä on vastassa. Mulla saattaa olla aavistus, mutta katsotaan sitten, että mikä tehtävä se tulee olemaan. Mutta tässä me nyt tehtiin tuo yksi päätehtävä ja sitten vielä tämmönen yksi sivutehtävä. Koska näitä kysymysmerkkitehtäviä lasken näihin päätehtäviin, koska päätehtäviä on semmoset, että 70. Koska täällä on erikseen replay, tai replay strangers and freakers. Paitsi jos ne, en mä ole varma. Se taisi olla, että näitä päätehtäviä oli se 71 ja sitten nämä oli ihan, niin kuin, ihan perusjuttuja. Paljonko näitä, onko tässä mukaan kaikki mitä ollaan tehty ja siellä äänetään. Siellä vaan ääntää jotkut mobot. 22 tuommoista sivutehtävää ollaan tehty, että aika paljon sille. No niin, mä ei käy tästä näin. Wow, pumperana, juu. Aika hyvin. Mikä, anteeksi vaan, mutta mikä pommi-isku täällä tapahtuu? Tai kuulitteko ton äänen? En ole varma, kuulitteko ihan. Mutta joku räjäytti jotakin. Kuulee se tum. No, kumminkin Trevorin kämppärä jähti voi perhän. Adios, amigo. Oi. Mä voisin vielä kuvataan varmaan tänään vielä tuo yhden Reimän videon. Se mikä meni vähän pilalle. Että saa senkin etes jotenkin. Sait edes vähän Reimänikin kuvattua. Ron. Harjoittelee sitä ampumista. Au. Vähän kännis. Hi. Saanko mä ampua sua stun gunilla? Noin, mä menen nukkumaan. Capis. No niin. Tällainen on peli. Ja eiköhän tämä jakso sitten ole olemaan tässä, että kiitos todella, että katsotte. Ja me ollaan päästy ihan just sen 50%. Mä veikkaan, että tää ei mene ihan 100%, vaikka vettää nää, ihan nämä päätehtävät ja pitää nämä sivutehtävät ja mitä muuta se nyt pitääkään tehdä. Mutta kiitos kun katsotte, muistakaa painaa tykkäsen nappi, jos piditte tästä videosta, jos haluatte nähdä lisää tätä GTA:ta. Että tykätkää ja kommentoikaa ja laittakaa ihmisessä myös ilmoituskello päälle sitten ilmoituksen osta videosta ja käykää katsomaan tuolta alta kuvauksesta. Linkit meikä Instagrameihin ja Twitteriin ja niin edelleen. Meikäläinen oli Temetsukutöönä ja nähdään ensi kerralla sitten, kun jatketaan GTA 5 läpi peluuta. Se on sitten vaan mun puolesta ensi kertaan tyypit ja moi.